No niin, tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Ja tässä nyt tehdään linnunpönttejä tällä uudella sahalla. Eli kuten tuossa näkyy, niin tuo on tuolta otettu noita kuivuneita kuusia, on kaadellut. Ja siitä meidän rupeaa sitten pätkimään. Työvaithan tuossa näkyy suurin piirtein. Eli nopeasti, suht nopeasti nuo pöntöt tekee. Eli otan tuommoisen reunasta tuommoisen palasen ja sitten teen sen varsinaisen pöntön sisäosan. Tuossa näkyy näitä. Hän näkyy erinäköisinä tuolla netissä, kun katselee niitä eri tavoin. Ja pikkusen joudun tuossa, kun tuo ei nyt ihan paksu ollut, niin vähän tuossa kolosin tuolta sisältä. Eli siinäpä se on. Ja nyt sitten laittelen tuon irrotetun etulevyn tuohon paikalleen. Naputtelen sen parilla naulalla, eli sen jälkeen se on siinä kiinni. Ja sitten kun on saanut sen kiinni siihen, niin sitten minä lähdenkin ja minä poraan siihen tuon reijän. Ja mulla on 32 millinen puuporan terä, mulla on mukana ollut se metässä. Ja silläpä minä nyt saan siihen, sitten laitan, jos tarvit vaatii, niin tuon peltilevyn siihen. Ja hyvin tulee tuossa ja nopeasti tulee kuitenkin. Sitten minä päädyn tasaan tuosta ja sitten irrotan siitä tukista tuon pöntön nyt valmiin. Ja pohjahan siinä on valmiina tuossa. Ja nyt sitten sieltä paksummasta päästä siitä tukista, tai mikä se nyt onkin sitten isompi ranka kuitenkin, niin siitä otan vaan moottorisahalla sen kattotarpeen. Eli nyt idea on tässä kuitenkin se, että minä yrittäisin avata tämän pöntön tulevaisuudessa. Eli lähinnä kysymys on tietysti tavoitteena, että ne voidaan rengastaa ne poikaset sieltä. Ja tuolle vaan raasti siitä karkealla kädellä kattotarpeet siihen. Ja sitten kun siitä saadaan se kattolevy, niin sille porataan sitten muutamalle naulalle siihen reijät. Ja kun ne reijät on sitten saatu, niin tältä istumalta minä laitan sitten sopivan kokoisen naulan siihen. Eli minä kolme reikää on tuohon laittanut. Ja se mulla ei nyt tuossa videolla ole just sopivan kokoista naulaa. Mutta kun se laittaa kolmella neljällä naulalla siihen, niin oletan, että se pysyy, kuten tuossa nyt näkyy. Että pitää katsella sitten tulevaisuudessa. Sitten lopuksi iske hakaset tuon molemmille puolille, jotta se saa kiinnitettyä sitten tuonne puuhun. Ja paljonhan tuossa nyt menisi per pönttö. Tässäkin on kahdelta pöntöltä otettu, niin menisikö tuossa nyt semmoinen 20 minuuttia, kun tuossa on valmiiksi. Ja siinäpä se sitten on, ei kun ripustusta vaille. Peltilevyn, niitähän saa motonetistä ja mistä saakin. Niillä sitten lähtee etsestämään tuo, että tikka ei avaa sitä suuremmaksi.